Hyvää päivää vaan kaikille. Se on huhtikuun 10. päivä vuonna 2026. Ja mä oon saapunut tämmöiseen Pohjois-Euroopan syrjäiseen kolkkaan, joka tunnetaan nimellä Uusimaa. Täällä on yksi tämmönen paikka, mitä mä oon aika monta vuotta katsellut kartasta. Toivonut, että pääsisin joskus käymään täällä. Ja mä viimeinkin nyt rohkaistuin ja lähdin tänne vähän kattelee. Joku vajaa vuorokausi pitäisi ehkä selvitä täällä armottoman kauniissa kevätsäässä ilman minkäänlaisia yhteyksiä ulkomaailmaan. Tai no, WhatsAppilla voi lähettää äitille ja vaimolle viestit, että toistaiseksi ollaan vielä hengissä ja retkikunnan mieliala on toivottavasti pysynyt hyvänä ja tälleen. Saa nyt nähdä, että mitähän tästäkin oikein tulee. No ei, vitsi. Mä oon ihan tämmöisellä lähiretkellä tässä, lähin suoraan töistä mettää. Niinkin extempore idea, kun viime viikonloppuna sain tää idikseen, kun katselin, että oli hyvää säätä luvattu. Ja mähän on nyt ihan täällä Uudenmaan ja Varsinais-Suomen rajamailla tämmöisellä Pohjan ja Kiskon järvialueella. Jossakin yhteyksissä Pohjan ja Kiskon järviylänkö, mikä mielestäni kuvaa ehkä tätä vähän paremmin. No sehän itsessään se järviylänkö kertoo aika paljon. Tähän ei ole mikään semmoinen tarkasti rajattu luonnonsuojelualue tai mikään tämmöinen. Täällä on kyllä pienempiä tai yksittäisiä suojelualueita, mutta on pääasiassa ihan yksityistä mettää, missä mä nyt jokaisen oikeuksien turvin kuljen. Ja ilmeisesti täällä aika paljon muutenkin kuljetaan. Löytyy vähän polkua ja tuommoista leiripaikan näköistä juttua täällä. Ja tää alue on jostain syystä tai toisesta jäänyt paikotelle ihan kokonaan rakentamatta. Et metsää täällä on ilmakuvien olemassaolon aikana kyllä, jotkut on varmaan kaadettu siinä aikana pari kertaa, mutta tosi monet metsät sillä samalla aikavälillä niin ei ole kertaakaan tullut kaadetuksi, vai mitä mä nyt se oikein sano. Ja nehän mua nyt kiinnostaakin eniten täällä. Että tämmönen yhden yön reissu. Mähän oon joskus ennenkin ollut täällä päin retkellä. En nyt ihan olla samoilla lammilla, mihin mä nyt oon menossa. Mutta kuitenkin luonnontieteellisesti vähän niinku samalla alueella. Ja kerran mä oon tuossa Simijärvellä, tai Iso Simi on se toinen nimi, niin siinä mä oon kerran ollut soutelemassa faijan kanssa. Silloin pisti itse asiassa merkille ekaa kertaa. On siitä aika monta vuotta aikaa. Tännekin ehkä voisi tulla joskus vähän kattelee näitä rantoja. Mitähän muuta mun piti nyt sanoa tähän? Mä oon tuossa pitkin viikkoa useampaan otteen mietiskellyt, että kuvaaks mä edes tätä reissua, että kiinnostaaks ketään mitkään tämmöiset lähiretkivideot yleensäkään. Mut sit mä myös totesin sen, että jos ette siedä minua lähiretkeisimmilläni, ette myöskään ansaitse minua erämaisimmillani. Jollekin taisin viime videon kommenteissa sanoa myös, että seuraava reissu on sitten vähän pidempi tai tämmöstä, jotain tohon suuntaan. Mutta tää ei siis oo se, että yllätin jopa ittenikin tällä reissulla. Niin, siitä puheen ollen, niin eihän mulla siitä Venenevan reissusta sit mitään katkeruutta jäänyt Venenevaa talvea tai hiihtämistä kohtaan. Et mä oon ihan kyllä tyytyväinen, että nyt on tämmönen kevät saapunut ainakin tänne etelään ja näin poispäin. Et se oli sieltä Venenevalta jo ajelin kotiin päin, niin viimeistään siinä vaiheessa kun oli himassa, niin oli ihan silleen, että hyvä reissu oli. Ja nyt kun mulla on tämmönen hönötysfiilis päällä, niin tähän samaan hengenvetoon voisin vähän tästä mun reitistä selittää. Että mä oon nyt tässä Iso-Simin länsirannalla, kuljen tätä pohjoiseen kohti tuommoista Foudin lammea. Siinä on semmonen luonnonsuojelualuekin ja tälleen. Se on kuulemma ihan hieno paikka, se Foudin lammi. Ja siinä on useampi semmonen pienempi lampi lähistöllä ja jonnekin sinne päin ajattelin sitten leiriytyä yöksi. Kello on nyt vähän yli 4 ja tässä on useampi tunti valosan aikaa ja ajattelin, että voisin ihan sinne melkein hämärän tuloon asti vaikka kävelläkin, jos tässä nyt kestää edes niin kauan. Jos mä olisin joku Bushcraft-jorma ja mulla olisi lupa tehdä tulet, niin tekisin varmaan leiri just tähän. Tässä on tämmönen hyvä tuulensuoja seinä ja
Sitten tämmönen lämpöä heijastava kallio. Vähän ihme juttu, että tässä ei oo mitään nuotio. On just sen näköinen paikka. Tässä olisi aika hyvä olla, mutta mä kyllä jatkan sitä matkaa vielä. Ja mulla on jotenkin semmonen muistikuva, että mä oon joskus varoitettu, että tämmöisen alla ei kannattaisi olla. Että kai se on, että jos se itse puurunko sieltä katkee tai jotain, niin toi mätkähtää sit päälle ja sinne jää sit lepäilemään. Joo. Juu, tää on nyt se Foudin lammi. Mun täytyy nyt ihan heti alkuun huomauttaa, ettei kukaan saa mitään vääriä käsityksiä tai luule vaikka, että mä yritän nyt maalailla jotain kuvaa jostain läpipääsemättömän metsän takana olevasta luontohelmestä. Mutta tähän Foudin lammillehan tulee ihan tommonen puomitettu hiekkatie tuolta yleiseltä tieltä. Että no, vaikka autolla ei pääse ajamaan tähän viereen, niin tää on kyllä jalan saavutettavissa silleen suht helposti, jos tänne vaan haluaa tulla ja tietää mistä hiekkatieltä mennä. Mä halusin vaan tulla vähän semmoista eri reittiä sieltä Simijärven eteläpuolelta. Mä pidän tässä pienen tauon tässä Lammenrannassa ja sit mä lähden tonne pohjoiseen tästä Foudin lammilta. Siellä on muutama pikkulampi, olisiko se ollut Hirvilammi, mikä mulla oli päällimmäisenä mielessä. Et ei sinne on varmaan kuin puoli kilsaa tosta rannasta. Et semmonen pikku rykäsy vielä. Tässä on nyt se Hirvilammi. Mä loin tuossa matkalla jo itselleni hirveän ongelma siitä, että mihin mä laitan mun teltan, että haluanko mä nauttia ilta- vai aamuauringosta. Ilta-aurinko menee kyllä kohta tuohon puiden taakse ja säätiedotukset saattaa aina vaihtua, että ehkä huomenna aamulla ei paistakaan aurinko. Mutta nyt kun mä tulin tähän, niin tää on kyllä kivan näköinen lampi, mutta se saattaa se kysymys olla enemmänkin, että mihin mä saan teltan pystyyn. Niin mä nyt vähän kiertelen tässä ja laitan sen sit vaan johonkin hyvään paikkaan, mihin sen saa kiinnitettyä. Tosta mä suodatan sitten juomavettä ja otan keitettäväksi ruokaa ja kahvivedet ja niin edespäin. Kivenheiton päässä tosta Hirvilammista on tämmönen nalkkilammi. Mä en tiedä, olisiko tuolla vastarannalla jotain hyvää tommoista tasasta leirimaastoa. Ehkä mä valitsen sen ilta-auringon sitten kuitenkin, jos se on mahdollisuus. Joo, kyllä mä taidan yrittää johonkin tähän mahduttaa tuon mun telta, jos mä saan vaan ne kiilat tohon maahan tarpeeksi syvälle. Mähän on nyt myös siirtynyt Varsinais-Suomen puolelle, että tuossa rannassa on tommonen valkopäinen keppi, mikä varmaan myös merkkaa sitä rajaa. Tästä tuli ihan maakuntamatka sit kuitenkin. Hehehe. Joo, katsotaan. No eihän mä saanut tätä telttaa siihen rannalle edes laitettu, että siinä tuli kallio niin nopeasti vastaan, että tuossa aina vähintään yksi nurkka jäänyt kiinnittämättä. Niin mä nousin nyt vähän ylemmäs tänne mettään ja tuli itse asiassa takas Uudenmaan puolelle ja tänne nyt sain tämmöiseen suht tasaiseen, todella pehmeeseen paikkaan tän teltan laitettua, niin tässä ollaan nyt. Ja tosiaan mun äiti löysi mulle viime kesänä jostain semmosesta saa ottaa hyllystä tai jostain tämmöisen upean harjateltan, tai tää ehkä menee enemmän kategoriaa festariteltta ja on kyllä sillä lailla pystytettykin. Näyttää varmaan siltä, että olisi jo festarit ollut käynnissä. Muistaa vasta perjantai-iltana, tai niin piti se telttakin laittaa. No joo, eiköhän tässä yksyä mee. Tässä on vaan niinku yksi kangas, eikä katosta juurikaan yhtään. Eli tietynlaisissa olosuhteissa saattaisi olla mahdollista, että olisi pieniä ongelmia veden tai yleensäkin kosteuden kanssa. Mutta kyllä se nyt tämmöisellä yhden yön retkellä, kun on aika hyvä keli nyt luvattu kuitenkin, niin eiköhän tää aja asiansa ihan hyvin. Kyllä mä varmaan vähän vielä viilaan tätä asettelua tässä illan mittaan, että jos se vähän tuntuu, että se vähän löystyy tuolta, se vähän ryhdikkäämmäksi
Mutta joo. Nyt mä voisin alkaa sit varmaan laittelemaan iltaruokaa. Kello on 7:30. Kyllä siinä varmaan meni jo melkein tunti, kun mä etin tätä telttapaikkaa, mutta semmoista se on. Semmoistakin mä mietin tuossa viikolla, että kun on tämmönen lyhyt retki ja rinkassa on suhteessa aika paljon tilaa, niin voisi tehdä jotain spesiaaliruokaa tai sitten jotain arkiruokaa, mutta eräolosuhteissa. No joo, mulla on joskus ollut jotain keittoaineksia mukana ja tämmöstä, mutta mä en nyt jaksanut alkaa miettiä mitään kovin kummosta, niin teen kompromissia. Teen semmoista suht kämästä pataa, tuttu ruoka nuoruusvuosilta. Ainesosana on makaroni, tomaattimurska ja sitten tämmönen härkäpapurouhe. Mä käytin ennen soijarouhetta, mutta mun vatsa ei kestä sitä nykyään niin hyvin, niin mulla on tämmöstä. Niin ja tärkeimmänä liemikuutio. Ja ei varmaan nyt tarvi alkaa mitään reseptiä tässä selittää, että se on aika selvä, näistä ei mitään kovin kummosta safkaa väännetä. Mutta eipähän ole ainakaan sitä iänikuista pussiruokaa, mitä mulla on yleensä mukana. Tässä on sentään hitunen semmoista jotain vähän niinku luksusta. Hyvää huomenta. Kaunis aamu. Harmi vaan, että aurinko paistaa tonne lammen vastarannalle. Mä aloin tässä tekee aamiaista, laitoin kahvivedet kiehumaan ja mä jotenkin mietin, että mä en halua syödä nyt puuroakaan, kun sitäkin mulla on niin usein vaelluksella, eikä tehnyt yhtään leipää mieli, niin mä ostin yhdestä semmosesta saksalaisesta ruokakaupasta vähän korvapuusteja. Mä ajattelin, että nää vois olla semmonen hyvä tämmönen niinku kevätkauden avajaisretken aaviaisvalinta. Niin mä alan syömään näitä ja vedän sit kahvit siihen päälle ja sitten kamat kasaan ja pikkuhiljaa sinne tielle päin taas. Juu, mä lähdin tästä nyt liikkeelle ja kuljen aika lailla samoja reittejä kuin eilen takaisinpäin. Eli ekaksi tuohon Hirvilammille ja siitä sinne Foudinlammille, jne.
Joo, se on semmonen juttu, että tää reissu alkaisi olemaan paketissa. Täytyy sanoa kyllä, että oli oikein mukavaa. Kyllä tämmöisille lähiretkillä on aina aikansa ja paikkansa, vai miten se oikein sanotaan. Ja se on kuulkaas semmonen homma, että no päivälleen kuukauden päästä, jos kaikki menee suunnitelmien mukaan, niin mä oon menossa ihan tonne pohjoiseen. En nyt minnekään ihan Päälaalle asti, eikä ole mikään maailman pisin erämaavaellus tiedossa, mutta ihan semmonen kunnon retki olisi silloin tulossa. Niin me palataan asiaan sitten luultavasti tuossa toukokuun puolella. Hyvää kevättä vaan kaikille.